Ja aloitetaan ensin painonsiirroilla. Hyvä ryhti taas ja mahdollisimman pieni tuki selkänojasta. Pehmeän siiven myönnäin kartaa taivaalla. Jalan nosto sivulle. Aamun koittaa, on ylin Kantapää edellä nostetaan. Vältä sitä, että täältä tuki vettää. Yrität koko ajan pysyä pystyasennossa kunnolla. Riittävän monta toistua taas. Ja väliin voi ottaa taas vähän painonsiirtoja. Kunnon jousto polvista. Ja sitten toinen puoli. Nostetaan sivulle. Taas yrität pitää pystyasennon. Täältä ei saisi tuki pettää. Eli lantio siirtyä tuonne sivulle. Ja painosiirrot välissä. Mukavasti yrittää keinua valssitahtiin. Ja kiirettä ei ole. Otetaan jalannosto taakse. Taas kantapää edellä. Viedään taakse. Nosto ei ole kauhean iso eikä tarvitse ollakaan. Tärkeintä taas hyvä ryhti säilyttää ja yrittää pitää se kevyt ote selkänojasta. Muutama toisto vielä. Ja sen jälkeen toinen puoli. Herkän päivän Vielä paino. yksikseen. Kun väistyi yö, se onnen vei, jäi kaipuus sydämeen. Vain linnulle on verran, Taas voi kävellä sinne onnensa tallettaa. Rauhassa laskeutua. Se saapuu luokse.